Moi! Mä olen Minna Nyqvist ja toimin täällä Salon taidemuseon veturitallilla intendenttinä. Mun työtehtäviin kuuluu näyttelytoiminta, kokoelmatyö ja markkinointiviestinnän tehtävät. Seuraavaksi tästä pääsette seuraamaan mun työpäivää ja sitä, että mistä ammatillinen taidemuseotyö koostuu. Eli hypätkää kyytiin ja mennään veturitallin sisälle katsomaan näyttelyä ja kokoelmatoiminnan tehtäviä. Lähdetään! Salon taidemuseo Veturitalli avautui yleisölle lokakuussa 1998 ja se on vakiinnuttanut paikkansa korkeatasoisena taiteen esittämisen paikkana. Museon tilat sijaitsevat Salon keskustassa entisessä Veturitallissa osoitteessa Mariankatu 14. Meillä on vuodessa yhteensä 6 vaihtuvaa näyttelyä, 3 näyttelyä pääsaleissa ja 3 galleriaa sivuraiteella. Museossa työskentelee vakituisesti 6 henkilöä. Pienellä porukalla tehdään suuria kokonaisuuksia. Työ on tiivistahtista palapelin kokoamista, johon kuuluu paljon erilaista sidosryhmäyhteistyötä. Päivittäin tulee kirjoitettua paljon sähköposteja. Näyttelytoiminta on näkyvin osa taidemuseon toimintaa ja se täyttää yleensä kalenterini, mutta myös kokoelmatyölle on raivattava aikaa. Tänään pääsettekin poikkeuksellisesti mukaani tällaiselle keikalle. Sijoitamme teoksen kaupungin talolle, kaupungin uuden työntekijän työhuoneeseen. Salon kaupungin taidekokoelmaan kuuluu noin 2500 teosta, joista yli puolet on sijoitettuna kaupungin eri julkisiin tiloihin, kouluihin, odotustiloihin tai esimerkiksi työhuoneisiin. Heikki Villamon Hevonen-valokuva löytää sille sopivan sijoituspaikan täältä. Kokoelmatyö, kuten näyttelyiden rakentaminen, on tiimityötä. Mun oikea käsi ripustustöissä on taidemuseon museomestari Simo Suni. Teosten käsittely vaatii huolellisuutta ja varovaisuutta. Onkin hyvä huomioida, ettei teoksia pidä itse siirtää tai liikutella, vaan kutsua meidät paikalle. Näin myös teosten sijaintipaikkatiedot säilyvät ajan tasalla. Teos ensisijoitetaan kohteeseen maksutta, mutta teosten vaihtamisesta peritään maksu. Meille on tärkeää taiteen saavutettavuus. Mainittakoon vielä se, että kaikki taidemuseossa tehtävä työ sitoutuu kansainvälisen museoneuvosto ICOMin museoammattieettisiin sääntöihin ja ohjeisiin. Työssäni ihaninta on sen monipuolisuus. On upea työskennellä taiteilijoiden kanssa ja tuoda esille taidetta laaja-alaisesti. Taiteella on tärkeä paikka yhteisössä. On upea, että Salolla on tämä timantti nimeltä Veturitalli. Lämmin kiitos, kun olit mukana seuraamassa mun esimerkkipäivää. Moikka!